No niin, katsotaanpa sitten vähän näitä geometry nodeseja, miten tehdään proseduraalisia tai niin sanotusti generatiivisia malleja Blenderissä. Geometry nodes on vähän samanlaista juttua kuin käyttäisi koodia mallien luomiseen, mutta tässä meillä on tämä noodien etu. Eli meidän ei tarvitse osata välttämättä ohjelmointia, me voidaan yhdistellä palikoita ja saada tuloksia sillä tavalla. Tehdään tämmöinen puugeneraattori, mistä saattaa olla teille myöhemmin paljon hyötyä. Täällä on nämä nodet, eli Geometry Nodes tekee tällaisen nodepuun, tai puhutaan node treestä. Ja mä itse asiassa pelkistin tätä vähän, mä korjaan tämän vielä uudestaan ja liitän tarvittavat nodet yhteen. Ja nyt mä voisin kokeilla sit piirtää täällä viivan. Eli tällainen puugeneraattori, millä voidaan piirtää puita. Ja puitten muotohan sit voi olla vaikka mikä. Se voi olla siksakkia. Ja siihen syntyy generatiivisesti tai automaattisesti oksat runkoon tietylle korkeudelle ja sitten myös nuo latvan osat syntyy siihen puun runkoon. Okei, mä aloitan uuden tiedoston ja katsotaan miten tämä tehdään. Eli mä menen täältä File, New ja General ja sitten täällä 3D-näkymässä Blenderissä voitaisiin aluksi tehdä pari oksaa. Eli mä voisin tehdä oksia. Aloitan tästä kuutiosta ihan. Mä pienennän vaikka pikkasen sitä. Ja sitten Edit Modessa muokkaan täältä extrudaamalla. Ja siirtelen ja kääntelen näitä oksan osia. Tehdään tämmöinen käyräoksa. Ja sitten sinne oksan päähän voisi tehdä vähän kasvustoa. Eli mä taas extrudaan, skaalaan. Noin. Ja extrudaan noin. Sitten voin tosta extrudailla vielä näin. Noin, siinä on ensimmäinen oksa. Sitten voidaan tehdä tästä kopio. Mennään Object Modeen siis ja Shift ja D tehdään kopio siitä. Nyt tärkeää on, että toi kappaleen keskipiste on täällä oksan tyvessä. Eli Edit Modessahan, kun mennään Edit Modeen ja valitaan kaikki painamalla A:ta, niin nyt kun me siirretään noita vertexejä, niin toi keskikohta säilyy samassa kohtaa. Eli voin tarkistaa, että se tulee tuohon tyveen. Tehdään sama vielä tälle, eli valitaan se, mennään Edit Modeen, painetaan A, valitaan kaikki ja sitten siirretään vertekseen noin. Nyt on ihan sama oikeastaan kumpaa me muokataan näistä oksista. Mä voisin muokata vaikka tätä alkuperäistäkin, koska mulla on siitä nyt kopio olemassa. Eli mä kääntelen tätä hieman ja sitten tosiaan wireframe-näkymässä mun on helppo valita useampia pintoja, koska sitten mä näen tavallaan tuonne sisään. Ja mä teen vaikka tollasen oksan. Siinä on sopivasti variaatiota. Se on hieman erilainen kuin toi toinen, mutta ei kuitenkaan ihan kauheasti. Hyvä. Sitten voidaan nimetä nämä. Nimetään ne oksa ja oksa 2. Tehdään niille täällä uusi collection. Eli mä hiiren oikealla klikkaan jotain tyhjää kohtaa ja valitsen täältä New Collection ja nimeän sen oksat. Sitten mä valitsen molemmat oksat täältä Outlinerista ja raahaan ne tonne oksat collectioniin. Eli on tärkeää, että ne oksat on tuolla omassa ryhmässään.
Sitten mä voisin katsoa näille vähän materiaaleja. Mä menen tänne Shading Workspaceen. Ja hyvä base color tolle rungolle voisi olla vaikka, mä teen vaikka sinisen puun. Ja sitten nämä kasvustot näissä oksien päissä, niin mä voin mennä Edit Modeen ja Wireframe näkymään. Ja sitten itse asiassa mä oon nyt valinnut molemmat. Valitaan vaan toinen. Ja valitaan sieltä toi oksa osa, se on helpompi valita tässä nyt mulla. Ja sitten mä voin painaa Control tai Command Macillä, eli Control pohjaan ja I. Se tekee käänteisen valinnan, eli inverse. Sitten voidaan tulla tänne Material-täppään. Täällä meillä onkin toi rungon materiaali, se voidaan nimetä. Nimetään se vielä runko. Ja lisätään uusi materiaali. Nimetään se vaikka lehdet. Vaihdetaan tuosta base color, tehdään vaikka oranssit lehdet. Ja nyt kun tämä alue on valittuna tästä 3D-mallista ja täältä lehdet valittuna materiaaleista, voidaan painaa assign. Ja nyt kun katsotaan material preview näkymässä, niin meillä on tosiaan lehdet tuolla ja runko on eri värinen. Eli kaksi materiaalia yhdelle objektille. Mennään sitten, valitaan tämä toinen ja mennään kans Edit Modeen, lisätään sille materiaalipaikka. Ja nyt kun meillä on toi materiaali lehdille jo olemassa, voidaan klikata tästä pallon kuvakkeesta. Sieltä tulee lista, otetaan sieltä lehdet. Ja nyt taas wireframe näkymään, niin mun on helpompi valita toi alue, minkä mä haluan lehdille. Eli kun se on valittu, niin painetaan assign. Ja sitten taas material preview. Hyvä. Nyt meillä on siis oksat. Sitten tarvitaan latvoja. Eli puullahan on usein latva. Mä voin siirtää näitä oksia nyt vähän tuosta sivuun. Mennään takaisin tuonne layout-näkymään. Itse asiassa näille oksille on tärkeää tehdä toi Control A, eli Command A, Apply ja Scale. Apply ja Scale molemmille. Eli niistä tulee sitten oikeasti tämän kokoisia, kun ne asetellaan siihen puun runkoon, mikä tulee kohta. Tehdään latva. Mä painan Shift ja A, menen täältä Mesh ja otetaan vaikka vaan Icosfere. Sitten sitä voidaan esimerkiksi venyttää noin. Tärkeintä tässä latvassa on se, että Edit Modessa taas siirretään vertekseä niin, että toi latvan keskipiste on tuolla pohjalla. Mä voin tehdä tästä pari kopioa. Mä voisin kääntää vähän tuota toista. Ja tosiaan tässäkin on hyvä muistaa Command A tai Control A ja Apply Scale. Apply Scale. Ja tässä tapauksessa myös tuo Rotation. Laitetaan molemmille. Laitetaan itse asiassa näillekin Apply Rotation. Niin niiden kulma säilyy kanssa sitten, kun ne asetellaan puuhun. Hyvä. Katsotaan täältä materiaaleista. Asetetaan tuolle lehdet materiaalia samoin tolle. Nyt kun mennään material previewhin, niin latvoilla pitäisi olla noin lehdet materiaalina. Hyvä, noinkin voidaan nyt siirtää tuonne sivuun. Itse asiassa nimetäänpäs ne latva ja latva 2. Ja täältä taas tyhjää kohtaa hiiren oikealla klikkaamalla valitaan New Collection ja nimetään se latvat. Sitten valitaan nämä latva kappaleet täältä ja siirretään ne latvat collectioniin. Hyvä. Sitten tarvitaan seuraavaksi niitä geometry nodeseja. Eli lisätään tänne ensin add-valikon kautta tällä kertaa. Shift ja A on pikanäppäin siis tälle.
Lisätään täältä add ja curve ja bezier. Ja mennään tänne Geometry Nodes workspaceen, mikä löytyy täältä ylhäältä. Ja suurennetaan vähän tätä 3D-näkymää. Ja voidaan lisätä tälle Geometry Nodesia tälle kappaleelle klikkaamalla tästä New. Sille tulee ekaksi tuommoinen Group Input ja Group Output. Ja tähän väliin rakennetaan se meidän puu. Geometry Nodes on periaatteessa modifieri. Eli se ilmestyy tänne niin sanottuun modifier stackiin. Ja sen päälle voi pinota esimerkiksi, jos Subdivision Surface modifieri haluatte laittaa tälle ensin, niin sitten voitte lisätä sen tänne. Täällä stackissa modifiereita voi siirrellä raahaamalla tästä oikeasta ylänurkasta. Nyt täällä on Bezier-kurve, nimetään se vähän paremmin. Puun runko voisi olla parempi nimi. Ja siirretään se tuonne pääcollectioniin. Eli tänne, missä on collection, toi alkuperäinen. Ja sitten me tarvitaan noodeja. Eli ensimmäiseksi me tarvitaan, mennään täältä add-valikosta, kurve ja sitten right ja set kurve radius. Laitetaan se tuohon. Itse asiassa nyt ei mitään tapahdu. Laitetaan tähän vielä toinen add kurve. Curve to mesh. Vieläkään ei mitään näy. Ja kokeillaan sitten laittaa tähän profiili. Eli add curve. Ja missä se olikaan? Curve circle primitiiveissä. Joo, curve circle. Yhdistetään se tuohon profile curveen. Ja nyt meillä näkyy jotain. Eli tuo radius kannattaa pienentää. Riippuen vähän siitä, mitä teidän skenessä on meneillään, niin setcurve radius noodin radiusarvoa kannattaa pienentää. Myöhemmin me kytketään siihen, ei tarvitse käyttää tuota arvoa tuossa, kytketään siihen jotain muuta. Katsotaanpas, mitä me voitaisiin tehdä tälle. Me ollaan nyt object modeissa, vaihdetaan täältä edit modeiin ja poistetaan molemmat pisteet. Eli valitaan nuo pisteet ja painetaan X ja poistetaan vertexit. Sitten täällä ei tämä annotate tool, vaan täällä on saman näköinen tällainen draw. Me voidaan piirtää tuohon viiva ja siitä tulee automaattisesti tuollainen kurve, johon tulee sitten toi meshi, koska me ollaan käsketty täällä, että kurvesta pitää tehdä meshi, jolla on tällainen profiili. Eli toi profiili on toi tavallaan toi rengas, mikä toistuu tuossa kurven ympärillä ja tekee sitten tuollaisen pötkön. Nyt voidaan valita kaikki, painetaan A:ta ja poistetaan noin vertexit vielä. Piirretään tuohon yksi näön vuoksi, että me nähdään, minkälainen se rungon pitäisi olla, koska meidän pitää vielä säätää sitä jonkin verran. Tänne kurvesirkkelen resoluution voi laittaa vaikka 12. Ja sitä radiusta voi säätää myös täällä, eli se voi olla vaikka 0,5 tuossa. Sitten katsotaan, miten me saataisiin tästä rungosta sellainen ylöspäin kapeneva. Eli siihen me tarvitaan tietoja tästä. Ensinnäkin tästä rungosta. Mennään täältä add, curve ja read. Ja otetaan täältä spline parameter. Lisätään se tohon. Sitten sen perään tarvitaan add, utilities, color ja color ramp.
Kytketään tuo spline-parameterin factor tänne colorampin faktoriin ja sitten kytketään toi colorampin color tuohon setCurveRadiusNodin radiukseen. Eli nyt meillä kapenee toi tötterö, mutta se lähtee väärään suuntaan. Me voidaan vaihtaa se täältä colorampista. Täällä on alaspäin nuoli. Klikataan siitä ja valitaan flip colorramp. Nyt täällä on tää musta täppä. Eli klikataan sitä ja klikataan tätä mustaa kenttää ja pistetään se pikkasen vaaleammaksi. Eli silloin toi rungon toinen pääty ei kapene ihan täysin teräväksi. Hyvä. Meidän runko on nyt periaatteessa valmis. Ja seuraava juttu, mikä meidän pitäisi tähän lisätä, on sitten oksat. Eli otetaan tätä group inputtia vähän tänne erilleen. Ja jos te olette tehnyt tänne oksat collectionin, niin te voitte helposti lisätä sen tänne Geometry Nodes työtilaan raahaamalla. Eli otetaan toi oksat collection kohta ja raahataan se tänne. Ja sitten tässä oksa collectionissa on tärkeää laittaa päälle separate children ja reset children. Otetaan ne päälle. Sitten ruvetaan rakentamaan tähän yläpuolelle, eli tämä on se runko. Siihen meidän ei tarvitse enää koskea. Rakennetaan tänne yläpuolelle se oksien koodi tavallaan. Se ohjelma, mikä ohjaa niitä oksia. Ja liitetään se myöhemmin osaksi tuota runkoa. Eli me tarvitaan tätä group inputista. Mennään tänne add, kurve. Ja täällä oli operationsissa resample-kurve. Otetaan se. Resample-kurve vaihdetaan sen tyyppi lengthiin. Ja kytketään group inputin kurve tohon. Sitten meidän täytyy tehdä instansointia, eli otetaan objekteja ja kopioidaan niitä jonkun toisen objektin mukaan. Objektien kopiointi on instansointia periaatteessa. Eli mennään täältä add, instances ja instance on points. Lisätään se noodi tohon. Otetaan täältä resample-kurvesta kurve ja laitetaan se pointsiin. Ja sitten tämä meidän collection info, täällä on instances, kytketään se tuohon instanceen. Noin. Ja sitten itse asiassa meidän pitäisi jo pystyä näkemään, jos me otetaan, täällä on siis tämä meidän runko, lisätään tähän tämmöinen palikka täältä geometry-osiosta, join geometry. Lisätään se tohon. Otetaan täältä instances tuohon geometryyn mukaan. Nyt meillä näkyy jo oksia tuossa, mutta niin kuin huomaatte, niin siinä on vähän ongelmia. Ensinnäkin noi oksien koko on ihan liian suuri suhteessa tuohon runkoon, eli voidaan korjata tämä. Mennään object modeen, valitaan noi oksat, pienennetään niitä aika reippaasti ja sitten Ctrl A ja scale. Nyt ne oksat on paljon pienempiä. Sama voisi itse asiassa varuiksi tehdä jo noille latvoille. Pienennetään, Ctrl A ja scale. Ja nyt täällä meidän täytyisi säätää sitä, kuinka paljon meillä on oksia ja mihin kohtaan ne oksat tulee tuossa rungolla. Eli ne on nyt läpikotaisin tuota runkoa ihan ylhäältä ihan alas. Ja me halutaan, että oksat olisi suunnilleen tuossa keskellä runkoa. Täältä resample-kurvesta, jos me lisätään tuohon lengthiin isompi numero, niin silloin me saadaan väljemmin noita oksia aseteltua. Ja sitten täällä muuten
laitetaan big instance päälle täällä instance on points -noodissa, niin silloin saadaan vaihtelua tuohon noiden oksien valintaan. Itse asiassa jos mä nyt lisään vähän sinne oksia, niin se näyttää pikkasen paremmalta. Eli lengti on nyt 0,3. Ja nyt sitten, jos mä haluaisin, että ne oksat ei yletä ihan tonne ylimpään runkoon, eikä alimpaan osaan, niin mä voin ottaa täältä add curve ja read ja spline parameter. Otetaan taas sen kurven tiedot tästä spline parameterista ja lisätään add utilities color ja color ramp. Sitten kytketään factor tuohon color ramp factoriin ja kytketään color rampin color tähän selectioniin. Okei. Eli nyt tällä color rampilla me voidaan ohjailla mihin noi oksat tulee. Jos raahaa tätä mustaa aluetta, niin se poistaa oksia tuolta alapäästä. Ja sitten itse asiassa vaihdetaan tämä color rampin tyyppi konstanttiin. Eli meillä on tämmöinen jyrkkä vaihtuvuus sitten tässä värien välillä. Vetään toi valkoinen ihan tuohon mustaan kiinni ja sitten lisätään sinne yksi täppä lisää. Silleen, että meillä on suunnilleen tällainen aika leveä valkoinen raita tässä keskellä, mikä on suunnilleen yhtä leveä kuin molemmissa päissä olevat mustat palikat yhteen laskettuna. Niin silloin tämä pitäisi alkaa näyttää täältä. Eli toi puun runko on oksittunut tuosta keskeltä. Mitäs sitten me voidaan kääntää nämä oksat tuon rungon ympärillä niin, että se näyttää vähän paremmalta. Me voitais säätää täällä on tämä rotation arvo. Eli tähän meidän pitää kytkeä jotain, mikä ohjaa noiden oksien kääntymistä. Ja sinne me voidaan laittaa tällainen noodi kuin, mä en itse asiassa näitä aina edes muista, että missä kaikki on, niin silloin jos käytätte vanhempaa versiota Blenderistä, niin täällä on search, mutta tässä Blenderin nelosversiossa mä voin suoraan kirjoittaa align. Mä tarvin tämmöisen noodin kuin align Euler to vector. Ja lisätään se tohon. Ja sitten mä tarvin täältä add curve ja read. Curve tangent. Se mun täytyy kytkeä tuohon rotationiin. Katsotaan vielä, mistä toi align Euler to vector löytyy. Utilities ja rotation. Eli se löytyy sitten utilities, rotation. Täällä on toi align Euler to vector. Eli kääntymistä ohjaava noodi. Laitetaan se Z-asentoon. Ja muuta siinä ei pitäisi tarvitakaan säätää. Raahataan toi rotation tuonne rotationiin. Ja nyt se jo jonkin verran ohjaa sitä, miten noi kääntyy. Mutta me tarvitaan vielä tänne instance on pointsin jälkeen. Tarvitaan täältä add instances ja rotate instances. Laitetaan toi tohon. Ja sitten me tarvitaan tähän täältä add ja utilities ja random value. Valitaan täältä tyypiksi vector
ja kytketään se tuohon rotationiin. Tämä siis säätää randomisti, miten ne oksat on kääntynyt. Otetaan tänne maksiin 0 ja 0. Jätetään ykkönen tuohon viimeiseen lukuun. Ja itse asiassa jos raahataan sitä, niin sitten me saadaan kääntymään noi oksat. Joo, toi on ehkä ihan hyvä pitää, vaikka se ei suunnatonta vaikutusta näköjään teekään, mutta pidetään toi Align to Euler, Align Euler to Vector tuolla. Eli näin, mulla on nyt 7 tuossa vektorin arvona tolle. Ja näin on saatu lisättyä oksat. Jos haluaa lisää oksia, niin tosiaan tänne Resample Curve, tänne voi laittaa pienemmän numeron. Saa lisää oksia siihen puun runkoon. Okei, sitten latvat. Mitenkäs me latvat saataisiin lisättyä? Latvat oikeastaan voidaan lisätä samalla tavalla kuin oksat. Jos siirretään tätä runko-osioa vähän selkeyden vuoksi tänne alemmas, eli nämä on ne runkoon liittyvät noodit, niin sitten me voidaan vaan kopioida nämä jo mitä me tehtiin, eli voidaan tästä raahata laatikko näiden yli ja painetaan Shift ja D ja yhdistetään toi group input tonne ja tämä tänne. Eli nyt meillä on 2 samanlaista osiota. Tämä on latvoille ja tämä on niille oksille. Ja täällä on runko. Nämä on hyvä pitää erillään. Ne erottaa siitä, että jokaiseen menee group inputti, niin siitä lähtee aina erillinen ketju noita noodeja. Ja tänne ylempään, tämä mikä me kopioitiin, niin me voitaisiin nyt muokata tätä. Ensinnäkin toi collection, vaihdetaan se latvoiksi. Sinne ilmestyy nyt noita latva-objekteja. Ne on ihan oikein siellä muuten, paitsi että meidän tarvii vaan säätää tätä color rampia niin, että ne latvat tulee tonne oikeasti latvaan tätä puun runkoa. Ja näin. Nyt meidän puu itse asiassa on noodien puolesta valmis. Ja tässä ei tarvii sitten tehdä muuta kuin lisätä tuolle rungolle enää materiaali. Eli jos me katsotaan täällä Material Preview, niin rungollahan ei nyt ole materiaalia. Eli tullaan tänne runko-osioon täällä noodeissa ja lisätään täältä Add Material ja Set Material. Sitten liitetään toi tohon väliin. Kannattaa olla muuten varovainen näiden noodien kanssa. Jos te pistätte noodin jonkun langan tai viivan päälle, mikä yhdistää 2 noodia, niin se yhdistää automaattisesti sen noodin siihen päälle tai väliin. Sitten täällä Set Material, valitaan täältä toi runkomateriaali, eli nyt meidän puulla on myös toi oikea rungon materiaali. Hyvä. Ja sitten kun mennään Edit Modeen, niin me voidaan piirrellä niin monta puuta kuin halutaan ja minkä muotoisia vaan. Eli näin. Ja sitten tosiaan kannattaa muistaa, että nämä puuthan on periaatteessa kurveja. Eli jos te vaihdatte tuohon valintatyökaluun, niin te voitte valita pisteitä täällä kurvella. Jos valitaan toi piste ja painetaan G, niin mä voin vielä muokata tätä puun asentoa. Tuossa on noi kahvat. Tämä on periaatteessa niin kuin vektorigrafiikkaa. Mä voin muokata tätä vielä ihan vapaasti.